Terve taas kaikille. Joulukuun 2. päivä. Ja nyt olisi sitten chili-joulukalenterin toisen luukun aukaisun aika. Lähdetään katsomaan mitä sieltä tällä kertaa tulee. Tuleeko kastiketta vai mitä tulee? Kastiketta. Ja numero 13. Katsotaan takapuolelta mikä on numero 13. Elikkäs 13 on God Mode. Tulisuus 11/10. Se sisältää paprikaa, chiksavia, infinity, nagamorichia, Carolina Reaperia, punasipulia, valkoviinietikkaa, suolaa ja intiaanisokeria. Joo, semmonen. Katsotaas. Tää ei vielä tulisin ollut mitä tästä kastikkeista voi tulla, että tulisin oli, missä se mahtoi ollakaan. Onko 12/10 on tulisin kastike. Että tää on vaan yhden päässä siitä, niin katsotaan mitäs tää potki. Oho, no heti on ainakin semmonen tuju tuoksu ainakin. Katsotaan, otetaan sieltä taas maistiainen, niin tiedetään sitten kertoa miltä maistuu. Elikkäs God Mode. Joo. Hyvän makunen. Tosi hyvän makunen. Ei ole taaskaan semmonen liian etikkainen. Hyvin tulee sieltä toi Carolina Reaper ja näitten muiden sinensen semmonen ominainen tymäkkä maku. Mutta maistuu kyllä muukin, ettei ole pelkkä semmonen poltepläjäys. Oikein hyvä. Tulisuudestakin tykkään. Tässä on semmonen vähän pistävämpi tulisuus, mutta oikein hyvä. Mutta siinä oli kakkospäivän luukku ja huomenna sitten mennään kolmoseen ja kolmosluukkua aukaisemaan ja katsotaan mitä sieltä sitten tulee. Mutta ei mitään. Huomista kohti mennään. Moro!